Puheenjohtaja kuuluu edelleenkin. Kuuluuko ääni hyvin? Kuuluu. Hyvä. Oikein oikein hyvää torstai-iltapäivää teille ja Jumalan armon ja rauhaa. Herra on hyvä. Aamen. Ei ole kuulosta aamen. Aamen. No niin, tuliasi sieltä. Herra on hyvä. On hieno, että ollaan jälleen saatu tänne aurinkoisella iltapäivän aikoina. Tämä meidän Herran temppeli, Turmian kotikirkko ja sanan on istu täällä ja kuunnella Jumalan sanaa. Kuka on aivan ensimmäistä kertaa täällä? Käsi ylös. On monta kättä. Annetaan apua. Kuka on tänä syksyn ensimmäistä kertaa? Ja siellä on käsi ylös. Ja annetaan apua. Hienoa, mutta tulee hyvä paikka. Saadaan tänään kuulla tuota Marikan todistuksen ja Matin, mitä Jumalan Matin sydämellä laskenut, niin on hienoa. On hienoa ja jotenkin on sellainen, on jotenkin hyvä olla ja toivottavasti teille ihan samalla, että hienoa samalla uskossa. Ja sä, joka et tunne Jeesusta, niin ota ihmisen Jeesus vasta. Nyt on ne viimeiset hetket, koska me eletään sellaisia aikoja tänä päivänä. Me ei tiedä yhtään, vaikka Jeesus sen syö nämä tilanteet on niin erikoiset ja nämä muuttuu niin erikoisiksi aina vaan, että sen kun minä olen ottamatta kantaa mihinkään maailman tilanteisiin, mutta se on vaan, että Raamattu sanoo ja ennustuskirjassa tulee ja näistä tulee näitä lopunajan merkkejä meillä, niin ne on todella otettava ne vakavissa. Ne on todella otettava vakavissa. Ja mä toivon, että meistä jokainen tajuaisi sen, että niin minä kuin tekin, että Jeesuksen tuo on lähellä. Se on todella lähellä. Mutta onko liikaa pyydetty, jos noustaa sylössä tuolta rukoilta? Saa istua, jos ei pysty seisomaan, niin saa. Joo, kiitos taivaaseen siitä, että me olemme jälleen saaneet kokoontua yhteen sinun nimessäsi. Kiitos Jeesus siitä, että me tiedämme, että sinä olet Pyhän Henkisen kautta läsnä meidän keskellämme. Ja Jeesus, kiitos siitä, että me tiedetään, että sinä vaikutat näkemisen ja tekemisen kautta tänäkin iltapäivän hetkellä. Sinulla on Matti, joka meille sanaa julistaa. Sinulla on Marika, joka todistuksen antaa, Herra. Anna niiden tulla, Jeesus, oikein sieltä sinun syvimmistä vesistä, mitä Herra vain sinä voit meille antaa. Sinulla on jokaista, joka on tähän tilaisuuteen lähettää. Mä annan jokaisen kokea jotain, mitä vain Herra sinä voit meille antaa taivaasta. Anna jokaisen kokea ja anna oikein Pyhän Hengen olla väkevästi läsnä meidän keskellä. Että Herra, me saamme kokea sellaista taivaallisia, mitä vain taivas voi antaa. Ja Jeesus siitä, mitä sä voit Pyhän Henkesi kautta vaikuttaa meihin. Vaikuta meihin tänä iltapäivän hetkenä. Vaikuta niin, että me ymmärrämme yhä enemmän ja enemmän enemmässä määrin se, että Jeesus, sä tulet pian takaisin. Anna Jeesus meidän vaikuttaa siihen. Jeesus, sinun nimessä minä pyydän sinua. Ja kiitos siitä, että saadaan olla täällä nimessäsi. Aamen. Aamen. Joo, nyt me laulamme laulun 272. Ja Pauliina on ollut 272 ja Pauliina on tuolla meidän pienon takana. Hiljainen laulaa mun sydämeni, kun
Joo. On täällä lyhyt sanapaikka. Tämä tuli vähän niin kuin varkaivuun tämä sanapaikka. Mä en tiedä oikein, kenen kirjoittama tämä edes on, mutta se on tämä musta niin hyvä, että mikään pitkä, mutta tämä musta niin hyvä, niin mä otin sen tänne ja ajattelin sen teille lukea ja taas mennä kaikille sellaiseksi, että voitaisiin mennä jokaista vähän miettimään. Täällä lukee näin, että rakas ystävä, opetus siitä, että Pyhän Hengen todistuksen on toimittava sisimmässäsi, ei ole vain pyyntö. Se on elämän ja kuoleman kysymys. Amen. Halleluja. Jos et omista Pyhän Hengen todistusta näillä lopun aikoina, et selviä. Siis ajatelkaa, kun menee kylmällä. Jos et omista Pyhän Hengen todistusta näillä lopun aikoina, et selviä. Annat silloin periksi lähestyvälle antikristuksen hengelle, mikä tänä päivänä vallitsee joka päivässä. Tarvitset Pyhän Hengen todistusta päivittäin. Työssä, kotona, ketkä on koulussa, missä kukin onkin, niin tarvitsee Pyhän Hengen todistusta päivittäin. Sinun täytyy kyetä arvioimaan oikein poliitikkoja, johtajia, näitä johtavassa asemassa olevia ihmisiä, että äkisti joutuisi mukaan antikristilliseen järjestelmään. Te tiedätte, mitä tämä tarkoittaa. Varmasti te jokainen tiedätte. Meidän on niin minun kuin teidän jokainen. Meidän on tänä päivänä hyvin tarkasti valvottava omaa tilamme, että me emme joudu antikristilliseen järjestelmään. Koska piru on niin juoni ja saatana tekee työtänsä meistä meidän selän takana koko ajan. Se tekee koko ajan sitä työtä, että se saisi meidän tapahtua. Meidän on valvottava joka hetki tilannetta ja meidän omaa tilamme. Samoin tässä on vielä hyvin tämä. Tästä Jeesus meitä varoittaa puhuessaan tyhmistä neitsyistä. Noiden lampuista loppui öljy. Se on Matteus 25. Ja mitä Jeesus täällä tarkoitti? Heillä oli tietty määrä pyhää henkeä. Mutta heillä ei ollut hänen todistustaan ratkaisevalla hetkellä. Ja mitä tämä tarkoittaa meille? Meillä oli. Me voidaan olla tietyllä lailla, että me sanotaan, että me ollaan uskossa. Mutta ollaan täytetty pyhällä hengellä. Siitä on kysymys, että onko meidän astia täynnä sitä pyhää henkeä, että me voidaan viedä sitä sanomaa tuolla, missä me liikutaankin. Ja kun Jeesus tulee, niin ettei meille käy niin kuin kävi näille viidelle tyhmälle neitsylle, että öljy loppuu. Anteeksi, nyt mä toin tämän näin vähän aika rajustikin esille, mutta me eletään tässä ajassa näin ja tämä tilanne on tällainen. Meidän on vaan tehtävä ja valvottava tilanne. Ei auta se, että on niin kiva fiilistellä ja on niin kiva, kun vähän saa mennä ja tulla ja näin. Mutta ei, vaan Jeesus sanoo. Ainoastaan tie taivaaseen käy Jeesuksen Kristuksen kautta. Ei minkään muun kautta. Ja sen, näin meidän on elettävä, mitä Raamatussa on. Tähän on kaikki kirjoitettu. Ei me voida tänne panna mitään omialle. Vaan tämän sanan mukaan me mennään. Ja kun me mennään tämän sanan mukaan, niin eräänä päivänä me ollaan taivaassa kaikki. Ja saadaan iloita siellä yhdessä sitten. Ja mun sanonkin ensimmäisenä, kun mä näen Paavalin, niin mä kysyn heti, että kävikö Hispaniassa. Amen. Tämä oli tällainen mun lyhyt sananpaikka teille, mikä tuli mulle vastaan. Nyt me lauletaan yksi laulu, ja tämän laulun aikana 201 numero. Tämä on laitunut tämä raha laaja, ja sitten sen jälkeen Marika tulee todistamaan meille, mikä Jumala on Marikan elämässä. Aamen.
nyt saatiin sanat teillekin, niin ei tarvitse yksin laulaa. Hyvä. Tahdon ja voi laulaa armosta Jumalaa. Joo, 7 vuotta sitten mä seisoin täällä samalla paikalla. Ja mä todistin mun elämästä tässä jotakin ja kerroin mun erämaan vaelluksesta. Ja sen kokouksen jälkeen suomalainen pariskunta tuli mun luokse tuolta takalta ja se mies sanoi, että nyt sun erämaan vaellus on loppu, että lähdet meidän kanssa Israelin purjehtimaan meidän purjeveneellä. Ja mä sanoin, että voi kiitos, mutta ei kiitos, että mä en lähde merelle, että mä tuun merisairaaksi ja mä pelkään merenkäyntiä ja mulla on kokemusta siitä, että mä en lähde. No he sanovat mulle, että mennään tutustumaan siihen veneeseen, että tulisi katsomaan sitä venettä. Ja mä sanoin, että no joo, voin mä tulla katsomaan miltä teidän purjevene näyttää. Mä astuin siihen veneeseen, niin mulla tuli hyvin vahva tunne, että mä oon lähdössä sinne matkalle.
Israeliin. Mutta mä en kertonut heille mitään ja lähdettiin siitä sitten asunnolle. Vanhemmat oli mukana, kun heillä oli täällä asunto. Ja mentiin sinne ja mä menin heti sen huoneeseen ja otin Raamatun esiin ja sanoin, että oletko se sinä todellakin Jumala? Ja heitin Raamatun auki ja sieltä aukesi psalmi 89 ja 10. Sinä hallitset meren raivon, kun sen aallot kohoavat. Sinä tyynytät ne. Mä ajattelin, että tähän nyt oli kyllä vaan sattumaa, että otetaan vielä toinen. Psalmi 107 ja 29. Hän tyynytti myrskyn ja meren aallot hiljenivät. Sitten mulla alkoi sisäisesti tuntua, että nyt ei tarvitse enää kamppailla. Että nyt on kysymyksessä, että joko mä luotan ja antaudun tai mä taistelen vastaan. Katsoin vielä siinä illalla TV7:sta jotakin ohjelmaa ja siitä aukesi ohjelma nimeltä, että lähtisinkö merimatkalle. Vahvistusta tuli ja sen jälkeen niin aloin rukoilla tämän matkan puolesta ja kysymään Jumalalta, että mikä mun tehtävä on tällä matkalla. Ja mä aloin kokemaan, että mä oon hengessä sidottu menemään sinne. Mä en ollut koskaan ajatellut, että voi olla hengessä sidottu muuta kuin vihollisen sitomana. Mutta siinä kohtaa mä koin vahvasti, että mä oon hengessä sidottu menemään Jerusalemeen, niin kuin Paavali sanoi apostolin teossa, että hengessä sidottuna minä matkustin nyt Jerusalemiin. Ja siellä Paavali odotti kahleet ja ahdistukset ja mä olin ihan kaupungissa apua. Mitäs mun käy, jos Paavalikin joutui tämmöiseen tilanteeseen? Mutta luen Johannes 21:18, missä Jeesua. Mä muuten käytän Jeesua-nimeä, joka on Jeesuksen hebreankielinen nimi ja tarkoittaa pelastajaa. Niin hän sanoi Pietarille, totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, kun olit nuori, sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit. Mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut, minne et tahdo. Ja näin mä oon kokenut. Mä tulin vanhemmalla iällä uskoon ihan puskista, en ole uskovaisesta perheestä. Ja mä olin niin innokas, niin sen jälkeen mä oon aina nostanut käteni Herra, että tässä olen ja lähetän. Varmaan monelle teistä tuttu rukous myös. Ja mä koen, että Jumala kutsuu meitä mukavuusvyöhykkeen ulkopuolelle. Sieltä turvallisesta paikasta kävelemään veden päällä. Meidän elämässä se voi näyttää jokaisen elämässä vähän erilaiselta. Mutta sinne hän kutsuu meitä. Ja yksi tuttu, oliko Niemen Päivin tämä evankelista, joka kertoi, että kun hän menee taivaan kotiin, niin taivaan isä kysyy, että no, mitäs pidin? Sitten, ai mistä? No siitä elämästä, minkä mä annoin sulle. Ai, no oli se aika rankkaa ja masentavaa ja ei, mä olin ihan, ei mä oikein mitään tehnyt. Mä vaan niin kuin laitoin ne talentit tuonne sivuun. Mutta hän sanoi, että hän päättää, että hän elää rohkeasti tämän elämän, niin menee kärrynpyörällä taivaaseen. Että jotenkin itsellekin on tullut se, että kun meillä on yksi elämä annettu, että me uskallettaisiin elää tämä rohkeasti, mitä seikkailuja Jumalalla jokaiselle meistä on varattu. No sitten mä vähän tästä mun näystä, mikä tuli sitten, että miksi mä oon lähdössä tälle matkalle itse asiassa, niin on se mun sydämellä, että Efraimin kotiin paluu. En tiedä, oletteko tästä kuullut, tai olette varmasti lukenut, ja siinä kun Israelin kansa, Jumalan omaisuus kansa jakautui kahteen osaan. Siellä jo Salomonin ja Daavidin aikana se kuningaskunta nostettiin, ja se Salomon lankeessa alkoi palvelemaan vieraita jumalia, niin sitten se johti siihen, että 10 heimoa, jotka asuu pohjoisessa, on Israel ja Juuda on eteläisessä, niitä on 2 heimoa. Juuda ja Benjamin, jotka asuu siellä. Niin tälläkin hetkellä Jumalan kansa Efraim on karkotettu maailmalle sen epäjumalan palveluksen tähden ja kaikkeen, mitä ne teki. Juuda sortui myös syntiin ja lähti maailmalle, mutta hän palasi ja tietää olevansa juutalainen. Efraim ei tiedä välttämättä, että hänen juurensa on siellä. Mutta Jumala on luvannut Hesekielin kirjassa 36 ja 24. Minä otan teidät pois kansojen saasta ja kokoan teidät kaikista maista. Minä tuon teidät omaan maahanne. Eli tavallaan Efraim on kuollut ja Hesekieli 37 puhuu niistä kuolleista luista, jotka hän tulee herättämään. Ja tuosta yhden kohan. Tämä on sitä näkyä, että aloin rukoilla sydämelle. Ja
Hän sanoi, että näin sanoo Herra, katso, minä otan Efraimin kädestä, ei kun anteeksi täydyksen. No joo, se kuulisi kahdesta sauvasta. Itse asiassa mä kerron tästä, että ne kaksi sauvaa yhdistyy, eli Juuda ja Efraimi tulee yhdistymään Jumalan kädessä yhdeksi kansaksi, hänen omaisuuskansansa. Ja tämä paluu ei ole vain fyysinen, se on myös hengellinen. Ennalleen asetetaan niin kuin ne Jumalan Raamatun juhlaajat ja sapatti, joka 300-luvulla siirrettiin lauantaista sunnuntaille. Ja näitä asioita Jumala tulee tekemään. Näillä sanoilla kohdistavilla tuossa 3.19. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois, että virvoituksen ajat tulisivat Herran vastaan, että hän lähettäisi teille ennalta määrätyn voidellun Jesuan. Taivaan oli määrä ottaa hänen luokseen niihin aikoihin, jolloin kaikki asetetaan kohdalleen. Tästä Jumala on puhunut ikiajoista asti pyhien profeettojen suulla. Eli nyt on se veljesliha vielä. Ja koska niin sehän alkoi siellä myöskin ihan aikaisin, mutta myös siinä kohtaa, kun Joosef heitettiin kaivoon. Ne veljet vihas Joosefia. Ja sitten hän joutui pakenemaan ja Abrahamkin lähti kodista. Hän on se kaiken koko Israelin kansan alkuun vanha. Jumala kutsui hänet ja lähti maastaan, jätti kotinsa tietämättä, mihin oli tuleva. Ja Abrahamin syönnä, että me ollaan kaikki siunattu ja meitä on oksastettu tähän jaloon öljypuuhun. Ja mulla on kaikki osallisia näistä lupauksista. No, tämä oli sen verran tästä, mitä tämä näky, mikä mulla alkoi tulla. Sitten me vietin siellä omassa kotiseurakunnassa läksiä, kun mä lähdin reissuun. Ja mä en oikein osannut sanoa, mitä mä oon menossa tekemään ja mitä tämä näky on, niin se on tosi vaikea pukea sanoiksi. Niin mä tein siitä näytelmän sitten. Mä pukeudun tuohon kansallispukuun. Mun isä on Jurvasta ja hän on ostanut mulle Jurvan kansallispuvun ja mä pukeudun siihen ja tanssin siellä Säkkijärven polkan. Ja sitten siellä oli yksi mies oli mukana siinä näytelmässä ja hänen tehtävä oli sitten tämä psalmi 45 ja 11. Siihen lukee, että kuule tytär, katso ja kuuntele, unohda kansasi ja isäsi koti. Niin kuin Abrahamkin lähti ja jätti ja näin. Ja tässä mä niin kuin vertauskuvallisesti riisuin sen kansallispuvun pois ja puin pääpuvun päälle. Ja sitten niin kuin profetaalisesti tavallaan juhlin sitä hänen morsianta ja lähden vastaan ylkään Jerusalemin. Lähden esirukoilijana rukoilemaan, että Efraimi herää, koska nyt tulee juutalaisvainot vielä, kovat vainot, ja se joutuu pakolla lähtemään. Metsästä niin kohta tulee, tai on alkanut ja nämä vainot, että ne joutuu lähtemään niin kuin sieltä. No joo, ja no me lähdettiin sitten matkaan, tai ennen kuin me lähdettiin, mun ystävä profetoi mulle ja sanoi, että älä ota mitään muuta mukaan kuin välttämättömyystarvikkeet. Ja mä olin, että hyvänen aika, mä oon kuukauden kaksi ja kurivennessä, että ja mennään, niin totta kai mä tarvin. Mä otin kuule ison matkalaukun mukaan ja kaikki mahdolliset tykötarpeet, mitä nainen voi tarvita, tiedätte. Ja lähdettiin sitten tuosta tuonne Benidormiin ja sieltä Ibizalle. Ja oliko se ensimmäinen vai toinen yö, niin tuli ihan valtava myrsky. En tiedä montako metriä sekunnissa. Mutta semmoinen myrsky oli, ne sanoi mulle, että mene tuonne alas kajuttaa ja yritä pysyä niinku siellä jotenkin. Ja he on niinku ylhäällä tekee kaikkeensa siellä ylhäällä sitten. Ja mua ei pelottanut yhtään. Mä vaan lauloin siellä ja ylistin ja mä ihmettelin, että miten mua ei pelota ollenkaan tämä myrsky. Ja seuraavana päivänä sitten oli mun vuoro vahtia niinku yövuoroa. He kävi nukkumaan ja me oltiin avomerellä, ei ollut maata näkyvissä. Ja oli peilityyli meri. Mä en ikinä nähnyt sellaista peilityyli meri. Ja me mennään moottorilla hiljaa, koska purjeekseen ei tule tuulta. Moottorilla hiljaa. Ja delfiini tulee siitä hyppimään ohi. Ja jotenkin se Jumalan uskollisuus ja se sana, että hän tyynnyttää myrskyt meidän elämässä. Että kun me joudutaan niin koviin myrskyihin, niin hän on siellä meidän kanssa. Mutta ei aina heti tapahdu. Ja sit mä siellä rukoilin ja puhaltelin matkalla sofariin, kun mentiin, ja Jeremia 31:6 sanoo, tulee päivä, jolloin vartijat huutavat Efraimin vuorella, nouskaa, vamos, lähtekää Sionin Herran meidän Jumalamme luo. Sitten päästiin Majorkalle ja se tilanne muuttui, sillä kävi niin, että mun tuli lähteä jatkamaan sitä matkaa yksin. Siinä kohtaa olin taas, että oletko se sinä, Herra?
pakkasin matkalaukun, jäin Mallorcalle ja jatkoin matkaa siitä. Otin lautan Korsikalle ja nyt mä en muista kaikkea, kun mulla ei ole logikirjaa mukana, mutta sieltä sitten menikö johonkin Nizzaan ja Italiaan. Olin Livornan kaupungissa Italiassa. Siinä vesilähteellä oli tullut laivalla siihen sitten ja istuin, että herra, kello oli 8 illalla ja ympärillä oli semmoista vähän oudonnäköistä porukkaa ja kysyin, että missä mä tänä yönä olen. Ja sitten kuitenkin siinä majoitus löytyy. Mä löysin Airbnbistä ja löysin majoituksen sinäkin iltana. Että siinä on monta kertaa matkalla meillä sitku tulla ja varmaan tulikin. Että onko mä ihan huomioon tullut tässä näin. Ja sitten lopuksi mä menin ilmalaivalla Roomasta Jerusalemiin. Ja kun meidän tulee jättää se Babylonia ja Rooma taakse ja lentää, mennä Jerusalemiin. Niin, ja siellä Rooman lentokentällä oli venäjän juutalainen nainen. Hän ei puhunut yhtään muuta kieltä kuin venäjää ja mä puhun jonkun verran. Ja mä olin hänelle niin kuin siinä tukenena turvana ja hän meni ensimmäistä kertaa lentokoneeseen. Ja meillä oli käytävän välissä, istuttiin niin lähekkäin ja hän koki siinä, että oli kiva matkustaa yhdessä. Ja hän oli tekemässä aliaa, eli muuttamassa paluumuuttaja Israeliin. Mä näin, kun viranomaiset tuli häntä vastaan ja toivotti hänet kotiin Jerusalemiin. Päästiin perille. Mietin siinä heti, kun päästiin lentokentälle, että herra, missä minä nyt yöyn täällä Jerusalemissa. Ja soitin siihen Sukathallin rukoustaloon, missä on palvelut 3 kuukautta esirukoustelijana ja ylistäjänä. Ja soitin sinne, että olisiko teillä majoitustanne. Sanoin, että me ollaan täällä rukoiltu, että saataisiin tänne rukouskalveja 4 päiväksi. Voitko tulla meille, ettei ole ketään kalveja. Mä sanoin, että olen tässä kentällä ja tulen sinne suoraan. Ja niin järjestyi sekin asia. Ja sitten taksikuski vei mut sinne majoitukseen. Ja hän sitten päästi perillä kysyä, että what's your name? My name is Judah. Welcome to Jerusalem. Ja me käteltiin siinä ja mulla tuli vahva tunne, että siitä esikuvaisi, että Efraim on palannut kotiin ja tehnyt sovinnon Juudan kanssa. Niin mä uskon, että tämä menee monella tasolla meidän elämässä. Että meidän perheessäkin on varmaan omia taisteluja. Ja tämä veljessota. Niin sä voi, niin kun saan rukoilla, että myös meidän perheessä nämä eheytyy nämä sisarussuhteet. Koska ne on alkanut jo sieltä ihan alkulehdiltä Kainin ja Aabelista. Ja näin. Että, ja sitten myös me ihan hengellisesti siis Israelin yhdentyy, tulee yhdeksi salaksi. Ja me kristityt ja niin kun tullaan yhteen. Että ne on meidän niin kun, me ollaan samaa perhettä, samaa perheväkeä, niin kuin sanotaan tuolla, että se ei ole se lihan puolesta, vaan hengen puolesta. Ja vielä piti sanoa se, että silloin kun mä lähdin matkaan, niin mulla oli sellainen tunnuskappale, katsotaan, jos mä saan sen tästä. Suomessa lähtiessä, jos te tiedätte sellaisen kappaleen kuin Oceans. Niin siinä on sellaiset sanat, jotka se tuli vastaamaan sen laulun sanat ja siinä oli, että minä kutsun sinun nimeäsi ja pidän katseeni aaltojen yläpuolella. Sieluni lepää sinun armossasi ja minä olen sinun ja sinä olet minun. Sinun armosi on runsasta syvissä vesissä. Sinun suvereeni kätesi ohjaa minua. Ja jos jalkani meinaa kompastua tai pelko valtaa, mutta rakkaus ei koskaan lankea. Ja kuuluu sitä. Rukoillaan vielä tässä. Niin mä kiitän rakas taivaallinen Isä siitä, että sä olet jokaisen kutsunut nimellä. Ja kiitos siitä, että sulla on jokaiselle meille seikkailu tähän elämään. Ja rukoilen, että me voitais rohkeasti elää tää elämä. Ja kulkea sun mukana, Herra, mihin ikinä kahitsa menee. Anna meille se rohkeus, Herra, siunaa ja johda meidän perhekuntia. Tuo sinne sovintoveresi, Jeesus. Kiitos, että sun veri puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Kiitos, että sulla on hyvä suunnitelma. Siunaa oikein Efraim, joka nukkuu vielä ehkä mansoissa. Että he nousevat ja lähtevät Sioniin Herraa vastaan. Jeesus on nimessä ylistys ja kunniaisa sinulle.
Aamen. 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 Olkaa siunattu. Kiitos Marika, oli mielenkiintoinen todistus. Ja aloitan nyt yhden laulun, on arvo suuri. Sitten sen jälkeen Matti tulee meille edustamaan sanoja vielä tämän päätöksen saakka. Sinun valtakuntasi siunaukseksi. Anna Herra niitten runsaasti siunata ihmisiä täällä Espanjassa tämän seurakunnan kautta tehtävän evankeliointityön kautta. Kiitos rakas Jeesus siitä, että siunat myöskin ne ihmiset, jotka ovat tämän rahalahjan omista varoistaan keränneet. Ja anna heidän kokea. Sinä olet rikas antaja, sinä täytät heidän tarpeensa ja olet heidän kanssaan. Kiitos Jeesus, että saamme siunata tämän sinun nimessäsi. Aamen. On valtavan suuri ilo Jumalan lapsina kokoontua yhdessä yhtenä Jumalan perheenä. Toivon, että tämä nyt ei minun kasvoja ihan mustaa. Tuntuu, että kun tämä mikrofoni vetää lähelle, niin kasvot jäävät ihan pimentoon, mutta toivottavasti niin ei ole nyt. Luen Raamatun kohdan täältä kaksi jaetta korinttolaiskirjeestä, sen ensimmäinen korinttolaiskirje ja luvusta 3,
täytyy oikein itsekin katsoa. Toinen korintolaiskirja luku 2 ja siitä jakeen 14 ja 15. Mutta kiitos olkoon Jumalan, joka aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa ja meidän kauttamme joka paikassa tuo ilmi hänen tuntemisensa tuoksu. Sillä me olemme Kristuksen tuoksu Jumalalle sekä pelastuvien että kadotukseen joutuvien joukossa. Näille tosi kuoleman haju kuolemaksi, mutta noille elämän tuoksu elämäksi. Ja kuka on tällaiseen kelvollinen? Siinä on Paavalin teksti korintolaisille, ja hän käyttää tätä sanaa, että kiitos olkoon Jumalalle, joka aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa. Ja jos me ajattelemme, mikä tuon ajan voittosaatto oli ja minkälainen se oli, niin tuo voittosaatto, se on triumfisaatto, sitä nimeä siitä käytetään. Ja tuossa voittosaatossa, kun sotaväki palaa taistelusta, niin siinä on ainakin kahdenlaista väkeä. Ensiksi siinä edessä kulkee johtaja, ja johtajan jäljessä tulevat voittajat. Ja voittajien jäljessä tulee vangitut, tappion kärsineet viholliset, jotka on sidottu käsistään. Ja tuo voittosaatto kulkee siellä katuja pitkin kohden kaupunkia, ja kadun ympärykset ovat täynnä ihmisiä, jotka polttavat suitsukkeita siellä. Ja nämä suitsukkeet varsinaisesti olivat silloin sellaisia, joita poltettiin sitten lähinnä epäjumalille. Mutta kun tuo voittosaatto kulkee kohden kaupunkia, johtajan johtaessa, voittajien kulkiessa siinä jäljessä, niin tuo tuoksu, mikä leviää, niin sillä oli kahdenlainen merkitys. Voittajille se oli voittajan tuoksu. Se oli ihana tuoksu. Me palaamme voittajina, me olemme voittajan puolella. Meidän johtajamme kulkee meidän edessämme, me olemme voittajia. Se oli elämän tuoksu tuolle joukolle, joka taistelusta oli selvinnyt elävänä ja voittajana. Mutta se oli kuoleman tuoksu niille, jotka kulkivat siellä sidottuina, tappion kärsineinä, tietämättä, mestataanko heidät, laitetaanko heidät koko loppuelämäkseen sinne vankilaan, vaan mikä on heidän kohtalonsa. Eli sama tuoksu, toisille elämän tuoksu ja toisille se oli sitten kuoleman tuoksu. Jos me katselemme sitten kristittyjen voittajien armeijaa, niin me tiedämme, että meidän johtajamme, joka sen armeija edessä kulkee, niin se ei ole seurakunnan vanhimmisto, ei se ole seurakunnan pappi tai saarnaaja. Kerrotaan, että kaksi mummoa jossain pohjoisessa kiistelevät keskenään, kummalla on parempi johtaja, kummalla on parempi pappi, kumman seurakunnassa. Ja kun se toinen kehu, kuinka hyvä heidän pappinsa on, niin toinen sanoo, että kuule, meillä on semmoinen pappi. Se puhuu niin syvällisiä, että siitä ei kukaan mitään ymmärrä. Mutta se ei ole siis se meidän johtajamme, vaan uskovien, meidän kristittyjen, Jumalan lasten johtaja on itse Jeesus Kristus. Kaikki muut, me olemme siinä voittosaatossa kulkeva. Meillä on omat tehtävämme, meillä on kyllä sitten ne pienemmät luutnantit ja vääpelit ja kersantit ja korporaalin saakka ja sitten miehistön saakka. Mutta meidän se johtajamme on vain Jeesus Kristus. Se Amen. Meidän on hirmu hyvä muistaa. Amen. Tässä Kolossalaiskirjassa muun muassa sanotaan, että hän, Jumala, riisui aseista vallat ja voimat ja saattoi ne kaikki julkisesti häpeään, kun hän teki Kristuksesta niiden voittaja. Nohumissa sanotaan tämä sama kohta sillä tavalla, että Jumala siis riisuen hallitukset ja vallat häpäisi julkisesti kuljettaan triumfisaatossa.
Eli kaikki sielun vielisen vallat ja voimat, jotka luulivat jo voittaneensa, kun Jeesus naulittiin Golgatan ristille ja Jeesus kuoli siellä ristillä, niin kaikki luulivat jo voittaneensa, mutta he eivät voittaneet. Vaan Jeesus oli se voittaja ja meidänkin voittaja. Mä joskus näin voisi joudun näköjään laittaa silmälasit tänne. Ketkä sitten kulkevat tuon voittosaattueen jäljessä? Siinä voittajan, eli johtajan takana. Johanneksen evankeliumissa on sanottu 3.16, pienoisraamattu. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ettei yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Eräs saarnamies kertoi kerran, että hänen luokseen tuli mies, olkoon vaikka sitten Kalle, ja Kalle sanoi, että en minä kelpaa Jumalalle. Hän luki tämän sitten silleen, että no Raamatussa sanotaankin tällä tavalla näin, ettei yksikään, joka hänen uskoo, paitsi Kalle, hukkuisi, ja hänellä olisi iankaikkinen, vaan hän olisi iankaikkinen elämä. Niin mies sanoi, että ei kai siellä niin lue. Sanoi, luetpa itse. Ei lue, että kaikki muut kelpaa, paitsi ei Kalle. Vaan sinä, joka olet ottanut Jeesuksen vastaan elämäsi herraksi ja vapahtajaksi, sinun nimesi on kirjoitettu sinne taivaan elämän kirjaan, jos olet vastaanottanut Jeesuksen. Ja sinä kuulut siihen joukkoon, joka kulkee voittajan Jeesuksen jäljessä. Voittajien joukkoon. Johanneksen evankeliumin 1.12 siellä sanotaan, mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman. Ja uudessa käännöksessä sanotaan muistaakseni oikeuden. Ja minä olen aina lukenut, kaikille, jotka ottivat hänet, siis Jeesuksen vastaan, hän antoi voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapseksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Täytyy vain vastaan ottaa Jeesus elämänsä herraksi ja vapahtajaksi. Mä kävin joskus aika usein Keravan sairaalassa. Mun siskoni oli siellä hoitajana ja sitten Lissu aina soitti ja sanoi, Matti, nyt täällä olisi semmoinen joka, mies, joka haluaisi esimerkiksi, että hän saisi kuulla Jeesusta niin edelleen. Mä kävin erään miehen luona vaikka kuinka usein, 2 kertaa viikossa. Aina mä kysyin, haluatko nyt antaa elämäsi Jeesukselle? No, tule loppuviikossa. Mä tulin loppuviikossa, luettiin taas Raamattua. Haluatko nyt antaa elämäsi Jeesukselle? Ei, tule alkuviikosta. Ja näin jatkui viikko toisensa jälkeen. Sitten hän kerran taas alkuviikosta sanoi, että tule sitten loppuviikossa. Koskaan hän ei halunnut sillä hetkellä vastaanottaa sitä Jeesuksen pelastustyötä. Minä en päässyt silloin loppuviikosta, menen seuraavan viikon alussa, huone on maanantaipäivänä tyhjä, ikkunat auki, täysi tuuletus päällä. Menen kysymään sairaanhoitajilta, että missäs tämä, en muista hänen nimeä eikä ole väliksikään, että missäs tämä henkilö on. Sä, että no, hän oli viikonloppu vapaalla, tuli eilen illalla ja oli yöllä kuollut. Ei tullut enää sitä armon aikaa, kun ei vastaan ottanut pelastusta silloin, kun sitä tarjottiin. Kävin erään toisen ihmisen luona ja hänen omaisensa pyysivät, että kävisin kertomassa hänelle Jeesusta. Sama sairaala. Nainen sanoi minulle, mistä sitä tietää, kuka sinne perille pääsee. Minä en ole sen pahempi kuin kukaan muukaan. En ole kenellekään mitään pahaa tehnyt. Eikä ymmärrys ei auennut millään tavalla. Täytyy vastaan ottaa se pelastus, jota tarvitaan. Minä luulen, että aika monet me olemme joskus saaneet postipakettia tai meidän ovellemme on tuotu joku paketti. Ja kun se paketti tuodaan meille tai se on siellä postissa, siinä on meidän nimemme, siinä tarjotaan meille jotakin hyvää, että sinä saat sen paketin omaksesi, niin sinun täytyy se vastaan ottaa. Joskus vielä laittaa kuittaus alle. Muuten et pääse nauttimaan siitä paketin tuomasta hyvästä tai siunauksesta,
ellei sitä vastaanota. Sen tähden on äärettömän tärkeää julistaa evankeliumia, kertoa Jeesuksesta, viedä sanomaa eteenpäin. Mutta se, joka kuulee, eikä vielä ole Jeesuksen oma, on äärettömän tärkeää, että hän avaa sydämensä ja vastaanottaa sen pelastussanoman. Pyytää Jeesus tuu mun elämääni ja saa kokea syntien anteeksi antamuksen. Olen joskus kertonut eräästä tapauksesta. Hänen tämän miehen vaimo kuuluu meidän seurakuntaan Korsossa. Ja monta kertaa vaimokin sitten toi esirukouspyyntöjä miehestään. Ja minä juttelin monta kertaa tämän miehen kanssa. Ei minkäännäköistä niin, että hän olisi halunnut vastaanottaa. Eräänä päivänä puhelin soi. Siellä on tämä vaimo puhelimessa ja sanoo, kuule, sairaalasta soitettiin, että hänen miehensä on nyt siinä tilassa, että jos haluatte nähdä elävänä, tulkaa kiireesti. Ja sitten mä toivotin hänen voimia ja siunausta, laitoin sen puhelimen kiinni. Meni 5 minuuttia, mä tajusin, minun paikkani on siellä sairaalassa. Mä kiireesti soitin, vaimo ei ollut vielä ehtinyt lähteä ja mä kysyin, saanko minä tulla sinne sairaalaan. Niin tämä vaimo sanoi, että ilman muuta, että tervetuloa vaan. Niin mä ajan sinne Peijaksen sairaalaan, menen sille osastolle ja joskus sairaanhoitajat oli pikkusen niin kuin, kun menee niin kuin sinne seurakunnan pastorina ja vähän niin kuin kädet pystyssä, että ei ainakaan kovin lujaa saa Jeesusta puhua mitään. Menen sinne toimistoon ja sanoin, että mä tulin katsoa tämmöistä, sain luvan omaisilta. Niin hämmästyi, kun sairaanhoitaja sanoi, voi kun ihana kun tulitte. Se mies on niin täynnä kuoleman pelkoa. Se mies on niin täynnä kuoleman pelkoa. Voi kun ihana kun tulitte. Ja vei mut sinne huoneeseen. Kun mä olin niin monet kerrat sen miehen kanssa jutellut, mä sanoin sille, yhden oli hänen nimensä, niin mä sanoin, että kuule, mä oon monet kerrat sun kanssa jutellut ja sä tiedät kaiken. Haluatko antaa elämäsi tässä ja nyt Jeesukselle? Hän alkaa itkemään ja sanoo, haluan. Niin me saan julistaa synnit anteeksi, saan siunata tuon miehen taivasmatkalle. Ja samalla kun rukous lopetetaan ovi aukeaa ja omaiset tulee sisään. Olin siinä 1.5 tuntia ja sitten hyvästeli heidät, lähdin pois. Ei mene kuin 2 tuntia, kun vaimo soittaa mulle ja sanoo, 1.5 tuntia sinun lähtösi jälkeen, uuno nukkui pois. Ja sairaanhoitajat sanoivat, kyllä oli niin kaunis lähtö. Ei muista, koska ihminen niin kauniisti ja niin turvallisesti ja levollisesti nukkuu tästä ajasta pois. Hän oli vastaanottanut kuin ryövän viimeisellä hetkellään sen pelastukseen. Aina se ei ole mahdollista, mutta kuinka ihana tietää, vielä on ryövärin armo mahdollista monelle, joka on tähän saakka siirtynyt sitä ratkaisua. Koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta me myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme, ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Kun olet ja olemme Jeesuksen vastaanottaneet, me olemme saaneet syntimme anteeksi, uskon kautta on meidät julistettu taivaskelpoisiksi, ja olemme siirtyneet siihen voittajien voittoparaatin ihmisten joukkoon, jotka marssivat kohden taivasta ja kohden sitä iankaikkista elämää. No sitten jos me katselemme hieman tarkemmin tätä voittoparaatissa kulkevien ihmisten joukkoa. Jos me ajatellaan Suomen sotia, joita oli mun isänit ja monien meidän omaisia siellä, ja isiä on ollut ja äitejäkin. Mullakin molemmat äiti oli Lottana siellä. Niin kun he palaavat sieltä, ja uskon, että siellä naapurin puolellakin, kun ne sotilaat palaavat sieltä, he olivat ainakin toisella puolella voittajia. Mutta tiedättekö mitä? Siinä voittajien joukossa oli haavoittuneita, siinä oli jalkapuolia, siinä oli käsipuolia, siinä oli niitä, joita piti auttaa,
Siinä oli niitä, joita piti kantaa. Uupuneita, toisten tukemia tai suorastaan siis kantamia. Jos me ajattelemme tätä sanaa, että me olemme tässä voittosaatossa, triumfisaatossa, ja me katselemme Jumalan kansaa tänä päivänä, niin mä uskaltaisin sanoa, että paljon on joukossamme jalkapuolia. Paljon on joukossamme käsipuolia. Paljon on joukossamme vammautuneita. Paljon on seurakunnassa niitä, joita pitää joskus kantaa ainakin jonkun aikaa. Veljet ja sisaret, me olemme haavoittuneiden, me olemme heikkojen, me olemme vammautuneiden, mutta me olemme kuitenkin triumfisaatossa, vaikka kuljemme tällaisten voittajien joukossa. Tuolla galattalaiskirjeessä sanotaan, kantakaa toinen toistenne kuorma. Samalla tavalla kuin tuolta taistelusta tulee niin monenlaisia ihmisiä, enemmän tai vähemmän vammautuneita, joita kannettiin, tuettiin, niin nyt hengellisessä triumfisaatossa, niin meille sanotaan, kantakaa toinen toistenne kuormia. Sitä me tarvitsemme Jumalan kansan keskellä, voittajienkin keskellä, että me menemme sinne sisarten ja veljen tueksi. Ei koputtamaan päähän ja lyömään lisää nuijalla, vaan nostamaan ja kantamaan ja rohkaisemaan, että päästäisiin kerran kaikki perille. Muistan Korson aikana aikoinaan, niin minä sain pikkusen niin kuin jollain tavalla, sanoisin näin, että mä tein noin 6-70 tuntista, parhaat viikot oli lähes 80 tuntisia, todella siis työtä seurakoon kesken, ei vaan, että ajattelen kotona taivassa asioita. Ja sitten niin pidin siinä puolen vuoden sellaisen virkavapaan. Se johtui siitä syystä, että kun sitten veljet totesi, että pitää panna nämä terveysasiat kuntoon ja 10 vuoden jälkeen sitten todettiin, että hetkeenhän meillä on ollut työterveyshuoltokaan käynnissä. Ja sitten ne antoi mulle määräykset, että pitää mennä sinne työterveyslääkärille. Ja minä avasin sen työterveyslääkärin oven ja menin sisään. Lääkäri katsoi ja sanoi, nyt tuli sen näköinen mies sisään, että sinä olet sairauslomalle heti. Mä sanoin, että ei onnistu, en millään pysty. Ja sitten me neuvottelimme ja sovittiin, että ok, mä kuukauden puolentoista kuluttua sitten jään ja pidin puolen vuoden vapaan. Ja me saatiin sitten Sireni niin Samppa tuli siihen tilalle sitten puoleksi vuodeksi. Ja minä perustin sitten toiminimen ja tein sähkötöitä siinä välissä. Ja musta oli ihana tehdä käsin töitä siinä välissä. Mutta sitten kun mä tulin takaisin, niin minä jäin pikkusen sitten, että mä tein 2-4 tuntia niitä töitä. Ja veljet meinasivat, että se on nyt sitten niin kuin huono homma. Ja meinasivat, että nyt sitten loppuu se homma. Ja me käytiin siitä sitten veljen kanssa pitkä neuvottelu. Mä koin itseni, että kun mä tein todella pitkää päivää seurakunnan keskellä, mä todella koin niin kuin itseni selkäni saaneeksi, vaikka veljet taputti, ei mitään ongelmaa niin. Sitten meillä oli kokous. Ja mä hain Sallin kuvan sen, jos joku tietää, tuntee. Hain Sallin siihen kokoukseen ja ajelin sinne autolla ja sitten istuttiin siinä. Mä olin juontajana istunut etupenkissä. Salli kysyi multa, mitä sulle Matti kuuluu? Mä sanoin, ihan hyvä, kiitos vaan, kaikki on ihan hyvä. Se katsoi hetki ja sanoi, Matti, mä oon paljon rukoillut sun puolesta. Ja mä oon saanut sellaiset sanat, haavoitus. Tiedättekö mitä? Mä tajusin, että Jumala näki. Jumala ymmärsi. Vaikkei kukaan muu olisi ymmärtänyt, niin veljet ja siskot, me joskus voimme olla haavoittuneita, joskus saaneet kolhuja. Mutta ihana tietää, että löytyi sisar, jolle Jumala puhui ja sanoi, että haavoitettu mies. Ja se nosti minut siitä. Minä koin, että minua tuettiin ja minua kannattiin sen takia, että Jumala ilmaisi yhdelle sisälle, joka sai tukea minua. Roomalaiskirjassa sanotaan, että meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajavaisuuksia. Kun me kuljetaan täällä Jumalan lasten keskellä, tässä voittajien joukkosaatossa, niin on äärettömän tärkeää
että me voitaisiin nähdä ne heikot, jotka tarvitsevat tänään apua. Tai ne heikot, vammautuneet, joskus katkeroituneet, jotka voivat tarvita huomenna apua. Ja olisimme valmiit, ei lyömään, että kyllä olet heikko ja kelvoton sisar tai veli, vaan tulemaan siihen rinnalle ja tukemaan ja vahvistamaan. Meillä oli siihen aikaan, kun 90-luvulla oli näitä, paljon näitä talousongelmia, ja sitten meillä oli siinä eräskin pankinjohtaja, ja sitten hän muutti paikkakunnalta pois. Ja monen vuoden kuluttua tuli käymään Korsossa. Ja sitten tuli juttelemaan mun kanssa ja sanoi, että tiedä Matti, miten vaikeita aikoja minä olen kokenut. Mutta tiedätkö, mikä minua kantaa? Mä sanoin, mikä? Se, että sinä kerran otit häntä hartioiden ympäri kiinni sinä eteisessä ja kysyit, mitä minun vahvalle veljelleni tänään kuuluu. Yhden ainoan kerran tajusin osoittaa jotain välittämistä ja rakkautta tälle veljelle. Mutta kuule, kun hänelle tuli ne heikot päivät ja vaikeat päivät, niin ne nostivat häntä ja ne kantoivat häntä. Sen takia haluan tänään vielä sanoa, veljet ja sisaret, nostetaan toisiamme, kannetaan toisiamme. Jos nähdään, että joku on masentunut, jos joku on katkeroitunut, jos joku on kokenut itsensä loukkaantuneeksi, tullaan siihen rinnalle nostamaan ja kantamaan, auttamaan, että hän saa jatkaa matkaa tässä voittajien triumfisaatossa eteenpäin, eikä jää tästä voittajien joukkueesta tien silmään. Joskus me itsekin voimme kokea vajavaisuutta. Paavali sanoi siellä, minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista. Voi olla, että meillä on tässä triumfisaatossa kulkiessa joskus sellaisia tunteita, että minä olen vahva ja minä olen väkevä ja niin edelleen. Mutta Paavali sanoi siellä myöskin jossain, että saisitte kaikki suoritettua, ne pysyisitte pystyssä. Eli myöskin niille, jotka ovat johtajia meidän joukossamme, vanhimpia meidän joukossamme, jotka ovat pastoreita meidän joukossamme, tai sielunhoitoryhmien vetäjiä, tai pyhäkouluopettajia, tai joitain muita, jotka ovat vaikka kuinka tärkeitä Jumalan seurakunnan keskellä, että myöskin he voisivat pysyä pystyssä, eivätkä jäisi matkan varrelle. Roomalaiskirja edelleen sanoo, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Minua on monesti itseäni lohduttanut se, että tuntee itsensäni vajavaiseksi. Ja tiedättekö, kaikki ovat vajavaisia. Minä etenkin olen vajavainen, mutta saan lahjaksi syyttömäksi julistamisen täyden vanhurskauden lahjaksi. Ei omasta ansiosta. Ja sen tähden voi myöskin toisia lohduttaa ja nostaa ja kantaa. Sitten vielä hieman tähän elämän ja kuoleman tuoksuun. Olen tänne tehnyt aika paljon, mitä olen alun perin tehnyt, niin muutoksia yritän pysyä nyt jossakin järjestyksessä. Ensiksikin elämän ja kuoleman tuoksu, se ihan sama tuoksu. On siis toisille elämän tuoksu ja toisille se on kuoleman tuoksu. Ja sitten vielä, että ennen siinä triumfisaatossa, kun roomalainen tämä voittoparaati kulkee, niin se sieltä sivusta olevilta katsojilta, niin heillä oli ne suitsukkeet. Mutta nyt meille sanotaan, Paavali sanoo tässä Raamatun kohdassa, että me olemme Kristuksen tuoksu Jumalalle ja ihmisille. Ihmisille toisille elämän tuoksu ja toiselle kuoleman tuoksu. No, miten se on sitten mahdollista? Olen tavannut paljon ihmisiä ja uskovia uskontulon jälkeenkin, joilla on erittäin negatiivinen suhtautuminen kaikkia uskovia kohtaan. He heti katsovat alta kulmiensa ja vähän ajattelin, että se on vähän täältä näin löysällä.
ja kuka mitenkin sitten suhtautuu. Ja olen todennut, että heille minä olen kuoleman tuoksu. Jotkut heistä parantelevat kiusaantuneena kielenkäyttöä ja yrittävät niin kuin vähemmän päästä niitä ärräpäitä meidän kanssamme. Jotkut entiset ystävät, jotka ennen kävivät paljon kylässä, melkein joka lauantai tai perjantai, yhtäkkiä alkavat vetäytyä pois, kun mekin tulimme uskoon, ja te olette varmaan monet kokeneet ihan samaa. Ei enää kelvata. Uskova haisee ihmiselle, joka ei halua kuulla Jeesuksesta, niin se haisee kuolemalle. Mutta sitten menemme tähän elämän tuoksuun. Mä joskus olen kertonut täälläkin siitä vähävuoden tyynestä ja viljosta, kun minä olen sellainen 10-15 välissä, jolloin niin kuin alkoi jotain ymmärtää ja kuuntelin niitä Jumalan palveluksia. Ja mä ihan kyynelehtien kaipasin valtavasti sellaista Jumalan läheisyyttä. Ja kun tämä vähävuoden tyyne ja viljo, erittäin huumorin tajuisia, mutta hengellisiä uskovia tulivat meille, niin he toivat tullessaan sellaisen Kristuksen rakkauden tuoksun, että ihan niin kuin, musta he olivat ihania ihmisiä. Ja he olivat yksiä niistä, jotka jättivät mun sydämeeni kaipauksen Jumalaa kohtaan. He asuivat jossain siellä Kampinkylällä. Teistä moni Rainer tietää, missä on Kampinkylä. Siellä he asustivat ja kävivät meillä siellä Luomainkylällä sitten usein. Oli ihana, että oli ihmisiä, jotka levittivät tällaista tuoksua, sellaista kaipausta Jeesuksen puoleen. Mä olin usein lasten leireillä ja kerran meillä oli siellä lasten leirillä näytelmä, jossa Paavali ja Siilas olivat vankeudessa. Sitten meidän tarvasten lauluryhmään kuuluu myöskin yksi. No, hän ei ole sillä tavalla pappi, hän ei ottanut paavallisviihtimystä, mutta teologi Parviaisen Kyösti ja me oltiin sitten, minä olin Paavali ja hän oli Siilas. Ja me oltiin siinä näytelmässä sitten vangittuina ja pahoin pidettynä siinä vankilassa. Ja sitten Korhosen Helena, jos joku tunteli, Helena luki sitten sieltä tekstiä mun ohjeiden mukaan, luki Raamatusta. Paavali ja Siilas veisasivat virttä Jumalalle. Ja me alettiin sitten siellä, oi Herra, jos mä matkamies vaan, lopulta matkaa nähdäsys vaan. Sitten Helena huutaa, anteeksi luin väärin, Paavali ja Siilas veisasivat kiitos virttä Jumalalle. Ja sitten me alettiin, meillä onpi voitto, meillä onpi voitto ja niin edelleen. Ja mä sanoin, että se kuvasti pikkusen sitä Kristuksen tuoksua, jonka seurauksena vanginvartija tuli uskoon ja hänen perhekuntansa tuli uskoon. Ja näki, että noilla miehillä on jotakin sellaista, mitä hänellä ei ole. Meillä joskus on kertonut, että kävi aika paljon ihmisiä vuosien aikaa ja sitten eräs ystävä pariskunta, rouva soitti ja sanoi, että hän synnytyslaitoksella tutustui yhteen rouvaan ja hän on kertonut sitä paljon Jeesuksesta. Nyt se nainen haluaa antaa sitten elämänsä Jeesukselle. Että sopisiko, että he tulevat teille. Ja ilman muuta, tervetuloa. Ja niin he tuli, mutta tämän naisen, heidän kotiinsa oli siellä vajaan 100 kilometrin päässä, niin hänen mies olikin sitten tuomassa. Ja sitten mä kysyin sitä mieheltä siinä, kun opetti Raamatusta, että haluaisitko sinäkin antaa elämäsi Jeesukselle, niin se hyvin ylimielisesti heitti, että no mistä sitä tietää, mikä uskonto se on oikea, eihän näistä tiedä. Ja oli erittäin ylimielinen ja mä ei ole sillä paikalla. Ja rouvan kanssa mentiin sitten sinne meidän makuuhuoneeseen ja polvistuttiin sinne vuoteen viereen. Ja sitten ruvettiin syntisen rukous ja rukoili ja siunasin häntä taivas matkalla. Sitten kun tullaan sieltä pois sinne meidän olohuoneeseen, niin nämä naiset sanoivat, että tämä, no en sanonut nimeä, sanonut vaikka Risto, että Risto haluaa kans. Mä ajattelin, naiset asiaa puhuneet ympäri. Ja sitten mä sanoin, koin kerrankin, että nyt täytyy tehdä selväksi tämä asia. Ja mä sanoin, että kuule, äsken kerroit, että sä oot siellä päällikkönä. Sä etsit sieltä
sieltä, kun teet kauppamies, olet näin, niin ihmisten heikkoja kohtia. Sinä itse kerrot, että sä luotat ihmisiä siellä ja joka tavalla yrität tehdä tämmöistä pikkusen niin kuin ketuhäntä kainalossa päästä kauppoihin, että oletko valmis luopumaan siitä ja tein joitain asioita selväksi. Ja sanoin, luin hänelle vielä Raamatusta, että jos rakentaja haluaa rakentaa tornin, niin hän ensin laskee kustannukset, onko hänellä valmis varaa se rakentaa. Ellei ole, hän luopuu, muuten joutuu naurahalaiseksi. Ja tälle mielelle sanoi, että oletko valmis luopumaan. Ja mies sanoi, että kyllä minä olen. Ja niin me mennään samalla tavalla sinne ja rukoillaan ja me siunaan taivasmatkalla ja he lähtee pois. Naistakin soittelee sitten seuraava viikon. Ja tämä rouva sanoi sieltä, että ei kyllä ole niin vaikeaa. Ei me ainakaan voida kenellekään sanoa, että me ollaan tullut uskoon, että ei kyllä tämä on niin kuin vaikeaa. Sitten Eila sanoi, kysyi minulta, että pitäisikö meidän mennä sinne. Niin me sovittiin, että tullaan seuraavana lauantaina heidän kotiinsa. Käytiin nämä Pyhän Hengen, mistä Peevo tuossa mainitsi alussa. Käytiin nämä Pyhän Hengen alueet läpi, Pyhän Hengen kaste läpi, miten se tapahtui ja niin ja näin ja noin. Sitten kysyin, että haluaako jompikumpi teistä, että me rukoillaan, jospa Jumala täyttää vielä hengen. Niin tämä, nyt sitten Risto niminen sitten sanotaan näin, niin sanoi, että joo, minä haluan. Ja minä ajattelin, voi ei. Jos tämä rouva olisi halunnut, niin mä uskon, että Jumala olisi hänet voinut täyttää. Mutta tämä on niin harvasanainen ja niin jäykkä ihminen, että tämä on ihan mahdottomuus, että tämmöinen vapautus Jumalan edessä, että ei tule mitään, ei voi mitään pakkoa meidän kuin mies halusi. Ja me mentiin sinne heidän toiseen huoneeseensa, Eilan kanssa sanotaan rukoilemaan, ja mä olin sitten lukenut sieltä toisesta aikakirjasta 5. luvun lopusta niitä loppujakeita, kuinka siellä oli tehty Salomon temppeli, kaikki tehtiin hienoa, kultaa, suitsuketta, oli mahtavia soittimia kaikkia, mutta Jumalan kirkkaus ei tullut siihen temppeliin vielä. Mutta kun viritettiin Jumalan ylistys, alettiin soittaa ja laulaa ja ylistää ja palvomaan, niin silloin Jumalan kirkkaus laskeutui siihen temppeliin niin, että ei papitkaan voineet lähestyä sitä temppeliä. Ja oli sanottu ylistä ja palvo Jumalalla. Älä yritä rukoilla kielillä, mutta älä yritä rukoilla ymmärryksellä, mutta älä kielillä ylistä, kiitä vaikka Jeesusta vaan. Ja niin tämä kiittelee tänne. Kiitos Jeesus. Se oli minuutti hiljaa, että me rukoillaan sen. Kiitos, kiitos. Ja taas minuutti hiljaa, oli ei tuu mitään, ei tuu yhtään mitään. Yhtäkkiä mies alkaa nauraa ihan katketakseen, valuu siitä lattialle ja mä katsoin Eilan kanssa, että kun oltiin nyt kokevina, me pyhänkin laskeutti, mikä tässä ne meni pieleen. Ja saman tien kun tulppa nykästäs pois, ja alkaa ylistää ja palvoa Jumalan hienoa kieliä. Sen jälkeen naistakin soittelee sitten seuraavana päivänä sitten edelleen. Ja tämä rouva sanoo, että nyt meillä on yksi toinen ongelma. Tämä Risto on pumpannut kaikki sukulaiset täyteen Jeesusta, ja se on päässyt vasta aloittamaan. Tiedätkö, Jumala kohtasi. Jumala teki hänestä tämän triumfisaaton miehen ja myöskin vaimonsa. Ja kun Jumala kohtasi ja täytti Pyhällä Hengellä, niin hän sai ottaa tämän miehenkin elämän käyttöönsä ja sai levittää Kristuksen tuoksu. Ja olen varma, että toisille se tuoksu oli kuoleman tuoksu, mutta toisille se oli elämän tuoksu. Ja monet uskon, että tulivat uskoon sen kautta, mitä tämä mies teki. Kristuksen voittosaatossa meillä tulee olla, veljet ja siskot, keskinäinen yhteys. Meillä tulee kunnioitus, meidän tulee tukea toinen toistamme ja tietoisuus. Matkalle me olemme suureen huomiseen, yhdessä sisarten ja veljien kanssa. Ollaan sitten vaikka eri seurakunnissa, mutta siitä huolimatta me olemme kerran yksi suuri joukko. Ei ole karsinaa helluntaalaisille. Ei ole karsinaa luterilaisille uskoville, ei ole eri karsinaa vapaakirkollisille tai baptisteille. Olemme kerran kaikki siinä samassa joukossa. Karitsan verellä pestyinä, Jumalan miehinä ja Jumalan naisina. Ja vielä tuohon tuoksuun
Mä kuulin kerran sellaisen sanonnan, autua se ihminen, jonka kautta toisten on helpompi uskoa elämään Jumalaa. Onnellinen se ihminen, jonka kautta toiset voivat kokea, on sittenkin olemassa elämän Jumalaa, jonka elämässä näkyy hengen hedelmä, rakkaus, välittäminen ja myöskin omassa elämässä kilvoittelu rikoinen paikassa. Painetaan tulossa. Onko sellaisia ystäviä, jotka haluatte muistaa, että muistamme rukouksia?